Moi taas. Mä oon Eeva ja tää on neljäs video DFA:han eli kokoonpanoystävälliseen suunnitteluun liittyen. Tällä videolla kerron, kuinka tuotteelle tehdään toiminnallinen analyysi ja kuinka sen perusteella lasketaan suunnittelutehokkuuden indeksi. Tuotteen kokoonpantavuuden analysointi alkaa toiminnallisesta analyysistä, jossa käydään läpi tuotteen jokainen komponentti. Toiminnallisen analyysin perusajatus on jakaa tuote osiin ja analysoida kunkin osan toiminnallista tarpeellisuutta. Analyysin perusteella osat jaetaan kahteen luokkaan. A-osat, eli A-osat ovat välttämättömiä osia, joiden olemassaolo on ratkaisevaa tuotteen toiminnallisuudelle. B-osat eivät ole välttämättömiä tuotteen toiminnalle ja ne voidaan katsoa näin ollen tarpeettomiksi. Osien tarpeellisuus arvioidaan kolmen viime kädessä tärkeän syyn perusteella, jotka on jo käsitelty aiemmissa videoissa, mutta kerrataan vielä tälläkin videolla. Eli DFA-ajattelu määrittelee vain kolme perustavaa syytä, miksi osan on oltava olemassa. Tämä tarkoittaa, että osan on oltava erillinen muista osista, eikä sitä voida yhdistää muihin osiin tai poistaa kokonaan. Ja nämä kolme syytä ovat: osan on liikuttava suhteessa muihin osiin, ja tätä liikettä ei voida toteuttaa materiaalin ominaisuuksilla. Osan on oltava erillinen kokoonpanoa tai kunnossapitoa varten. Tai osan on oltava eri materiaalia toteuttaakseen halutun toiminnan, kuten esimerkiksi eristys tai johtavuus. Jos mikään näistä ei ole totta, osa voitaisiin integroida johonkin toiseen osaan tai se voitaisiin poistaa kokonaan. Ja noudattamalla näitä sääntöjä huomataan, että kaikki kiinnitysosat, kuten esimerkiksi ruuvit, pultit, mutterit ja niitit, ovat itse asiassa tarpeettomia osia DFA:n näkökulmasta. Eli toiminnallinen analyysi on järjestelmällinen menetelmä, jolla analysoidaan tuotteen jokaista osaa ja pyritään tunnistamaan mahdollisesti tarpeettomat osat ja ne osat, jotka voisivat olla yhdistettävissä muihin viereisiin osiin. Kun suoritamme toiminnallista analyysiä, ensimmäinen tehtävä on luetteloida jokainen komponentti. Tämä tarkoittaa kaikkien tuotteen osien listaamista loogisessa tuotteen kokoonpanojärjestyksessä. Eli kaikki ei-nestemäiset osat lasketaan mukaan lukien ruuvit, mutterit, tiivisteet ja niin edelleen. Seuraavaksi analysoidaan jokaisen komponentin toiminnallinen tehtävä yksi kerrallaan. Analyysin perusteella komponentit jaetaan kahteen luokkaan. A-osat ovat komponentteja, jotka suorittavat toimintoja, jotka ovat olennaisia tuotteen suorituskyvylle, kuten akselit ja eristeet. B-osat ovat komponentteja, jotka eivät ole kriittisiä tuotteen toiminnalle. On huomattava, että DFA:ssa kaikki kiinnitysosat, eli ruuvit, mutterit, pultit, aluslevyt ja niitit, luokitellaan P-osiksi. Niitä voidaan tarvita tuotteen koossa pitämiseksi, mutta ne eivät itsessään tarjoa mitään toiminnallisuutta tuotteessa. Seuraavalla dialla esittelen toiminnallisen kriteerikaavion, joka auttaa luokittelun tekemisessä. Luokittelua jatketaan, kunnes jokainen komponentti on käyty läpi. Tässä kuvassa nähdään toiminnallisen analyysin kaavio, joka auttaa osien luokittelussa. Kaavio sisältää aiemmin mainitut kolme perustavaa syytä osan olemassaololle ja kaavio tarkastelee tuotetta kolmesta eri näkökulmasta. Ensimmäinen sarake käsittelee osaa ja tuotetta sellaisena kuin se on nyt. Toinen sarake ohjaa sinua harkitsemaan nykyistä määrittelyä, eli tarvitseeko
tuotteen ja osan olla sellainen kuin se on nyt. Viimeinen sarake pyrkii herättämään ideoita erilaisille suunnitteluvaihtoehdoille. Ensimmäisellä rivillä sinun tulee analysoida, liikkuuko osa suhteessa muihin jo kokoonpantuihin ja analysoituihin osiin. Jos vastaus on kyllä, kaavio ohjaa sinua harkitsemaan määrittelyä, eli onko liike todella tarpeen tuotteen toiminnalle. Jos vastaus on jälleen kyllä, harkitse muita suunnitteluvaihtoehtoja. Tarvitseeko osan todella olla erillinen osa, jotta se voi tarjota tätä suhteellista liikettä? Jos vastaus on edelleen kyllä, tämä on pakollinen A-osa. Jos jossain näistä vaiheista vastaus on ei, pitää siirtyä seuraavalle riville, jossa sinua ohjataan osien analysointiin muista näkökulmasta, eli materiaalin ja purettavuuden näkökulmista. Muista olla varovainen arvioidessasi identtisiä osia. Ne eivät välttämättä aina suorita samaa toimintoa koko tuotteessa, ja toiminto voidaan saavuttaa vähemmällä määrällä osia. Jos olet epävarma osan luokasta, laita se B-kategoriaan. Tässä on vielä muutamia vinkkejä ohjaamaan analyysiäsi. Jos osan on liikuttava suhteessa muihin osiin, voit harkita tarvittavan liikkeen saavuttamista erilaisia materiaaliominaisuuksia hyödyntämällä, esimerkiksi taivuttamalla joustavaa komponenttia, hyödyntämällä valettuja saranoita, palkeita tai vaikkapa lämpönä laajenemisominaisuuksia. Joissakin tapauksissa samalla materiaalilla voi olla eri tilanteessa erilaiset ominaisuudet. Eli vaikka osat olisikin valmistettu samasta materiaalista, niiden on tällöin oltava kaksi erillistä osaa, koska eri osien materiaalilla tulisi olla erilaiset toiminnalliset ominaisuudet, kuten vaikkapa lämpötila, varaus ja magneettisuus. Tällöin esimerkiksi positiivisesti ja negatiivisesti varautuneita osia on ajateltava eri materiaaleina ja jatkaa analyysiä. Eri materiaalin tarve voi liittyä esimerkiksi eristykseen, kulutuksen kestävyyteen, tiivistykseen tai vaikkapa värähtelyn vaimentamiseen. Toiminnallisen analyysin jälkeen voimme analysoida tuotteen suunnittelutehokkuuden näkökulmasta. Suunnittelutehokkuus on indeksi, joka osoittaa suunnittelun laadun DFA-näkökulmasta ja keskittyy vain optimoituun osien määrään. Se lasketaan jakamalla välttämättömien osien eli A-osien määrä kaikkien osien määrällä ja kertomalla tulos sadalla, jotta saadaan prosenttiluku. Tavoitteena on tietenkin suunnitella tuote niin, että suunnittelutehokkuus olisi mahdollisimman korkea. Kirjallisuudessa on yleisesti määritelty 60% olevan raja hyvälle suunnittelulle. Eli kaikki yli 60% pidetään hyvänä suunnitteluna. Tietenkin tämä on vahvasti tuotteesta riippuvainen. Mutta tämä tarkoittaa samalla myös sitä, että kaikista ruuveista ja muista tarpeettomista B-osista ei siis tarvitse päästä eroon, jotta suunnittelutehokkuus olisi hyvää. Mutta jälleen kerran tämä on vain yksi näkökulma hyvyyteen. On olemassa joitakin kaupallisia DFA-työkaluja, jotka auttavat DFA-analyysin tekemisessä. Näitä käsittelen lyhyesti seuraavassa videossa. Nämä työkalut laskevat usein DFA-indeksin, joka myös pyrkii osoittamaan tuotteen hyvyyden kokoonpantavuuden näkökulmasta. DFA-indeksi on hyvin samankaltainen kuin suunnittelutehokkuus, koska se hyödyntää myös edellä esitettyä AB-analyysiä. Tämän lisäksi se ottaa huomioon tuotteen arvioidun kokoonpanoajan.
Kokoonpanoajat arvioidaan työkaluihin sisään rakennettujen algoritmien perusteella. Tähän päättyy neljäs video DFA-aiheeseen liittyen. Kiitos kun kuuntelit.